Tosiaan tervetuloa Fingridin ja Gasgridin vetytaloushankkeen loppuseminaariin. Muutama käytännön asia näin ihan alkuun, eli tämä tilaisuus tallennetaan. Mun nimi on Joonas Laitila Gasgridiltä ja mä tuun moderoimaan tämän päivän tilaisuuden. Seuraavaksi mä pyytäisinkin sitten lavalle meidän ensimmäiset puhujat, eli Sara Kärki ja Mikko Heikkilä, jotka kertoo meille sitten energiamarkkinan transformaatiosta ja yhteishankkeen taustoista. Sara meillä toimii vetykehityksen vastaavana johtajana Gasgridillä ja Mikko sitten Fingridin puolella vastaavasti tämän strategisen verkkosuunnittelun päällikkönä. Ja molemmat on niin kuin olleet tässä hankkeessa meillä ohjausryhmässä ja molemmien tiimeillä on samanlainen visio, että koitetaan löytää vastauksia siihen tulevaisuuden infran polttaviin kysymyksiin. Eli kaikki vaikeat kysymykset lopussa mä ohjaan heille sitten. Niin tervetuloa Sara ja Mikko. Kiitoksia. Hyvää huomenta minunkin puolesta vielä ja tervetuloa myös linjoilla olijat. Teitä on siellä toivottavasti runsain määrin. Käydään asiaan. Lähdetään tästä isosta kuvasta. EU tavoittelee 20 miljoonaa tonnia puhtaan vedyn käyttöä vuoteen 2030 mennessä. Ja Suomi tavoittelee siinä Euroopan johtavaa asemaa tässä vetytaloudessa. Hyvää huomenta myös mun puolesta. Tosi hienoa, että olette näin runsaslukuisina täällä ja etäyhteyden päässä myös. Asia kiinnostaa. Mä kerron vähän siitä, että miltä tämä iso kuva näyttää Suomen näkökulmasta. Ja me vahvasti uskotaan siihen, että Suomella on oikeastaan historiallinen mahdollisuus olla edelläkävijä ja suunnannäyttäjä tässä vetytaloudessa. Ja se johtuu siitä, että meillä on erinomaiset lähtökohdat. Ensinnäkin meillä on vahva sähköverkko, toimivat sähkömarkkinat, varsin puhdas sähköntuotanto. Ollaan vahvasti kytkeydytty myös ulkomaihin ja kansainvälisiin markkinoihin. Ja sitten se, mistä meidän kasvu jatkossa tulee pitkälti ja mikä on aivan keskiössä tämän vetytalouden kannalta, on puhtaan uusiutuvan energian tuotanto ja sen lisääminen. Ja Suomella on erityistä kilpailuetua maatuulivoimassa. Me ollaan iso maa, meillä on hyvät tuuliolosuhteet, meillä on hyvä maatuulivoiman hyväksyttävyys ja tuulivoimakapasiteetti Suomessa tulee lähivuosina jatkaa kasvua. Sen lisäksi, ehkä hiukan yllättäenkin, niin aurinkovoimasta myös Suomessa on tullut kilpailukykyistä ja teollista. Tänäkin vuonna ollaan tehty useita kantaverkon liittymissopimuksia isoista aurinkovoimapuistoista. Sähköpolttoaineiden tuotannon kannalta keskeistä on se, että meillä on saatavilla biogeenistä CO2. Suomessa myös vedyn tuotannon hukkalämmölle on olemassa arvoa. Vahva energiainfrastruktuuri mahdollistaa tämän kehityksen ja me Fingridissä ollaan nyt viimeisen 3 vuoden aikana yli kaksinkertaistettu meidän investointiohjelma. Seuraavan 10 vuoden aikana kantaverkkoon investoidaan noin 4 miljardia euroa, rakennetaan noin 6 000 kilometriä uutta voimajohtoa ja verkko vahvistuu ja luo mahdollisuuksia liittää sekä sähkötuotantoa että kulutusta. Ja sitten Sara kertoo, miten vetyjärjestelmä tulee mukaan tähän. Joo, kiitos Mikko. Vetyjärjestelmällä on merkittävä rooli tämän Suomen potentiaalin mahdollistamisessa. Ja jos ajattelee sitä vetyverkkoa, niin sen niin kuin keskeinen rooli on tietysti siinä, että se voi yhdistää tuotantoa ja kulutusta. Tuotanto ja kulutus voivat sijoittua eri paikkoihin, niin ei välttämättä tarvitse olla samassa paikassa. Sen lisäksi tämmöinen laaja vetyinfrastruktuuri mahdollistaa avoimen markkinan syntymistä ja sitä kautta edistää kilpailua, Suomen teollisuuden kilpailukykyä ja toisaalta sitten vähentää yksittäisten hankkeiden ja toimijoiden vastapuoliriskiä, kun heillä on useampia vaihtoehtoja ostaa vetyä tai myydä vetyä useammalle kuluttajalle tai tuottajalle. Tämän lisäksi vetyverkolla on vielä muutama muukin rooli, eli tämmöinen kansainvälinen energiainfrastruktuuri mahdollistaa sitten enemmän liiketoimintamahdollisuuksia myös vedyn viennin osalta, luo pääsyn kansainvälisiin varastoihin
ja sitä kautta sitten laajempia niin kuin mahdollisuuksia erilaisille arvoketjutoimijoille edetä tässä vetytalouden hankkeessa. Tämän lisäksi keskeisessä roolissa vetyverkolla on myöskin se, että se voi tulla osaksi tätä energiajärjestelmää ja mahdollistaa lisärakentamista uusiutuvan sähkön osalta ja vedyntuotannon osalta. Meillä onkin siis erinomainen tilaisuus Suomena olla suunnannäyttäjinä vetytalouden kehityksessä ja mahdollistaa täysin uuden vientiteollisuuden alan syntymistä sekä vetynä itsessään, mutta erityisesti näiden jatkojalosteiden muodossa. Sitten jos katsotaan hiukan tarkemmin tuota puhtaan sähkön saatavuutta Suomessa, niin meillähän on tällä hetkellä sellainen 6000 megawattia tuulivoimaa kytkettynä kantaverkkoon ja me ollaan tehty liittymissopimuksia nyt tällä hetkellä siten, että noin 5000 megawattista tämän lisäksi. Investointipäätökset on olemassa noin 3000 megawattista, eli kun ne hankkeet, joista on jo investointipäätös, saadaan rakennettua, niin Suomen tuulivoimakapasiteetti nousee tässä ihan 2-3 vuoden aikana tuonne noin 10 000 megawatin tuntumaan. Ja meillä on erittäin toimiva hankekehitysala ja putki olemassa. Eli jos sähkölle on kysyntää ja kasvavaa kysyntää, on erittäin hyvät mahdollisuudet myös edelleen kasvattaa tuulivoimakapasiteettia. Fingrid on saanut kaikkinensa 340 gigawattia eriasteisia tuotannon liittymiskyselyjä, ja tästä karkeasti puolet on maatuulivoimaa, 1/4 aurinkovoimaa ja 1/4 merituulivoimaa. Ja tämä kertoo sitä valtavaa kiinnostusta uusiutuvan energian rakentamiseen Suomessa ja kertoo myös sitä potentiaalia, että puhdas sähkö Suomesta ei tule kyllä loppuun kesken. Sitä meillä on ja putki näyttää tosi hyvältä. Ja tämä tietysti houkuttelee sitten Suomeen myös teollisia investointeja ja me ollaan tällä hetkellä saatu noin 22 gigawattia erilaisia teollisia investointeja tai liittymiskyselyjä kantaverkkoon. Ja tässä on oikeastaan kaikkia näitä vihreän teollisuuden arvoketjun investointeja on niin vedyn tuotantoa, vihreän teräksen tuotantoa, datakeskuksia ja niin edelleen. Ja potentiaali myös tältä osin on erittäin suuri. Sen lisäksi meillä on paljon tahoja, jotka on vetytaloutta kehittämässä ja siitä kiinnostuneita. Ja meillä on Gasgridissä ollut käynnissä tämmöinen alustava markkinakysely vetyverkkoon liittymisestä. Ja siitä nyt ensimmäisiä tuloksia tässä. Eli alustavat vetyverkon liityntäkyselyt vedyn tuotannon osalta yli 80 terawattituntia vuodessa ja vedyn kulutuksen osalta yli 20 terawattituntia vuodessa. Ja mitä tämä 80 terawattituntia vuodessa tarkoittaa, niin sen voi saada niin kuin mittakaavaan siitä, että tänä päivänä käytetään sähköä 80-90 terawattituntia vuodessa. Ja sitten jos tässä ottaa hyötysuhteen vielä huomioon vedyn tuotannon osalta, niin tämä on enemmän kuin tämän päivän sähkönkulutus kokonaisuudessaan Suomessa. Täällä on siis ihan huima potentiaali. Ja nämä on nyt ne ensimmäiset liityntäkyselyt, ikään kuin liityntäkyselyt tai tämän tyyppiset alustavat indikaatiot hankkeesta. Tämän lisäksi monet toimijat ovat indikoineet, että tämä on niin kuin heidän ensimmäinen ikään kuin liityntäkysely, ja he näkevät, että omat hankkeet voivat kasvaa vetytalouden kasvun myötä merkittävästikin. No sitten muutama sana tästä hankkeesta. Eli hankkeen tavoitteena on ollut tosiaan selvittää tällaista kustannustehokasta, puhdasta energiainfrastruktuuria ja mahdollistaa tällainen yhteissuunnittelu ja se, että katsotaan niin kuin samaan tulevaisuuteen, samansuuntaiseen tulevaisuuteen molemmissa yhtiöissä. Ja tämä hanke aloitettiin vuonna 2021 ja tässä on todella paljon tapahtunut siinä aikana. Hanke on siis aloitettu ennen Ukrainan sotaa, ennen energiakriisiä, ja totta kai vety oli silloin jo tapetilla, mutta nyt tässä muuttuneessa maailmassa, missä venäläisestä energiasta ollaan pitkälti päästy eroon ja on selkeä tahtotila, että näin tilanne tulee myös säilymään, niin Euroopan kyky ja mahdollisuudet tuottaa itse sitä tarvitsevaa se energiaa niin on aivan eri lailla keskiössä kuin
mitä silloin oli, kun hanketta aloitettiin. Ja siinä tämä vety tulee näyttelemään keskeistä roolia. Me ollaan tehty tässä hankkeessa väliraportti. Se julkaistiin silloin keväällä 2022. Sen jälkeen konsultoitiin näitä skenaarioita, joita tänään tullaan myöhemmin sitten esittelemään. Ja ne skenaariot sitten julkaistiin tuossa keväällä. Ja tämä hanke on osa laajempaa Hyksel-kokonaisuutta ja me ollaan saatu tähän myös Business Finlandilta rahoitusta. Mä voisin vielä mainita tässä yhteydessä sen, että Mikko mainitsi, että maailma on muuttunut aika paljon ja tietysti mekin Gasgridin puolelta 2020 lähdettiin katsomaan, että mikä tämän vedyn rooli voi tulevaisuudessa olla ja mitä se Suomen energiajärjestelmän kehityksen näkökulmasta tarkoittaa. Ja vielä sitten mainita sen, että on pistetty niin sanotusti töpinäksi ja käynnistetty 3 suuren kokoluokan infrakehityshanketta, Nordic Hydrogen Route, Baltic Sea Hydrogen Collector ja Nordic Baltic Hydrogen Corridor, jotka kaikki tähtää siihen, että meillä 2030 olisi vetyinfra ja vetymarkkina olemassa ja oltaisiin isompaa tämmöistä Itämeren alueen kokonaisuutta ja markkinaa. Silloin kun me aloitettiin tämä hanke, niin haastateltiin ja lähdettiin liikenteeseen sillä, että haastateltiin energia-alan toimijoita ja koottiin heiltä näkemyksiä, että mitkä ne keskeiset kysymykset on, joita tulisi ratkaista ja mitkä on odotukset Gasgridia ja Fingridia kohtaan. Ja tässä on nyt ihan muutama nosto sieltä parin vuoden takaa oikeastaan suunnilleen 21 syksyllä, loppusyksystä tämä haastattelukierros valmistui ja silloin nousi esiin erityisesti tämä, että sähkö- ja vetyinfrastruktuurin kehitys yhdessä tavoitteena kokonaisoptimaalinen ratkaisu. Se nousi jo silloin esiin. Sitten sen lisäksi nousi esiin, että useilla yrityksillä on suunnitelmia vetyjalosteiden tuotantoon ja ulkomaan vientiin, eli tämä vientinäkökulma nousi jo silloin. Sitten toisaalta löytyy näitä tämmöisiä sektoriintegraatiokysymyksiä. Sähkö- ja vetymarkkinoiden välillä nähdään, että on hyvin vahva linkki. Teollisuusprosesseissa vedyn käyttö on jatkuvaa ja sitä pitää pystyä käyttämään koko ajan, jolloin tämä linkki sähkömarkkinaan eri toimijoiden välillä, vedyn varastointi ja vetyverkko on korostunut näissä kommenteissa ja nostoissa. Vetytalous nähtiin myös teollisuustoimijoiden näkökulmasta yhtenä keinona saavuttaa hiilineutraalisuustavoitteita kannattavasti. Ja ehkä sen jälkeen on toki vielä korostunut se, että tämä nähdään oikeasti mahdollisuutena yrityksille. Mutta yksi asia, jota ei voi unohtaa tässä ja mitä mekin halutaan tuoda esiin, on se, että nämä arvoketjut, kilpailukyky ja kannattavat hankkeet ei synny yksin, vaan niihin tarvitaan eri toimijoiden välistä yhteistyötä, että pärjätään tässä globaalissa kilpailussa. Ja näillä puheilla haluaisin oikeastaan toivottaa lavalle Business Finlandista Markku Kivistön. Hän vastaa puhtaan siirtymän kansainvälisistä investoinneista Suomeen. Teemoina puhtaan energian tuotanto, akku- ja vetyarvoketjut ja vähähiilistyvä teollisuus. Tervetuloa Markku. Kiitoksia. Eli ensinnäkin, niin toivottavasti kuulette, mutta kiitoksia järjestäjille ja oikeastaan niin ei pelkästään Fingrid, Gasgrid, mutta koko tämä porukka, mikä täällä on ja monet muut, niin me tehdään vahvasti Suomi-yhteistyötä, että kiitoksia kaikille siitä. Jos katsoo, niin investointimielessä, niin meillä on investointiaiebuumi menossa tällä hetkellä. Täällä on varmaan, riippuen tilastoja, niin 200 miljardia investointia. Tietysti iso osa siitä on tuulivoimaa, mutta myös niin kuin merkittävä osa tällaista niin kuin sähkön käyttäjiä. Suomen niin kuin pelikirja on, pelataan Euroopan mestaruudesta. Eli se on se meidän niin kuin viitekehys ja me ei olla yksilölajissa, vaan me ollaan joukkuelajissa siinä. Ja tämä tutkimus, mitä on nyt tehty ja yhteistyö, niin tämä on osa sitä pelikirjaa, millä me pärjätään siinä investointien houkuttelussa, osaajien houkuttelussa. Ja vaikka me puhun siitä, että saadaan uusia tänne, kyllä meidän pitää pitää huoli siitä, että pidetään ne, jotka ovat täällä, koska täällä on monia yritysjohtajia, jotka päivittäin teidän pitää perustella, miksi te olette täällä Suomessa ja miksi pitäisi kasvaa ja miksi tänne pitäisi panostaa. Niin tavallaan tämä on myös, voi sanoa, että ne, jotka täällä jo ovat, niin pidetään siitä huolta. Ja sitten toisaalta niin te pystytte myös vivuttamaan sitten lisää omaa tekemistä,
ja myös sitten näitä ekosysteemejä. Tämä kilpailuhan näistä investoinneista ja osaajista on ihan brutaalia. Ja geopolitiikka, tullut teollisuuspolitiikka, ilmastopolitiikka, tukipolitiikka, regulaatio, niin ympäristö on ja tietysti rahan hintakin vielä, tai rahalla on nyt hinta, niin on koko ajan vaan vaikeuttanut tätä tekemistä. Mutta siinä mielessä niin tämä, mitä nyt on tehty, niin on todella tärkeää, että me otetaan myös niin kuin EU:ssa rooli. Eli EU on meidän sisämarkkina, sieltä tulee paljon sitä regulaatiota, ja siihen regulaatioon voi vaikuttaa. Mutta siinä pitää olla mukana alusta lähtien, tai sanotaan, että ennen kuin se alkaa keskusteluissa. Koska sitten kun se on, voi sanoa, että hyväksytty, niin se on vähän liian myöhäistä. Ja siinä mielessä tämä, mitä nyt on tehty, niin tämä on yksi niitä, ja monet teistä on niissä pöydissä, eli siinä mielessä niin kuin Brysseli, mutta myös sitten niin kuin isot jäsenvaltiot on oleellisia, että me löydetään heidän kanssaan tähän puhtaaseen siirtymään. Voi sanoa, että samanhenkistä ja pystytään ajamaan sitä meidän agendaa. Sitten jos katsoo tämä Suomen pelikirja, niin se on aika yksinkertainen. Ykkönen on se puhdasta energiaa niin paljon kuin laki sallii. Ja toisaalta se on kannattavaa. Eli tavallaan sitä niin paljon kuin vaan pystytään tänne yritysten toimesta tuottamaan. Seuraavaksi on sitten, miten sitä siirretään, miten sitä varastoidaan, balanssoidaan. Ja siinä tulee tavallaan nämä kaksi trackia, tämä molekyyliträkki ja sitten puhutaan nyt vaikka elektromagneettisesta trackista. Ja nämähän on vain vaihtoehtoja, täydentäviä toisiaan. Eli siinä mielessä tämä yhteistyö, mitä on tehty, niin, ja tehdään sitä faktapohjaisesti, fiksut insinöörit ja monet muut on mukana siinä. Niin tämä on todella hyvä, eli taas tämä Suomen lähestyminen, teknologia-agnostinen lähestyminen on todella tärkeää. Ja nämähän luo sitten molemmat, niin tavallaan meillä on nyt iso buumi tässä puhtaassa siirtymässä. Toinen on tämä akkuarvoketju, meillä on siinä hyvä positio, meillä on mineraaleja, meillä on prosessointiosaamista, me ollaan jopa Koboltissa, niin maailman suurin tuotantolaitos Kiinan ulkopuolella on Suomessa. Eli me ollaan todella merkittävä myös siinä arvoketjussa, ja sehän on sitten Euroopalle tärkeää. Toinen on tämä vedyn johdannaiset, ja näähän liittyy keskenään toisiinsa. Se on omia teollisuuden alojaan, mutta liittyvät. Ja sitten tässä oli Sara ja Mikko mainitsi myös, sitten tulee tämä terästeollisuus, tulee muu teollisuus, joka haluaa vähän hiilistää. Eli tämä on se tavallaan puhdasta energiaa, sitä siirretään, varastoidaan, mahdollistetaan tämä teollisuuden siirtymä. Paljon nyt on ollut keskustelua sitten siitä, että miten tämä ajoitus menee. No, se on vähän vaikeampi sanoa, mutta kyllä se oletus on se, että jos meillä sitä puhdasta energiaa tulee, niin kyllä ne muutkin tulee sitten. Eli tämä markkina kyllä hoitaa tämän, ja päivittäin kun näiden kansainvälisten toimijoiden kanssa, niin Suomen asema on tällä hetkellä erittäin hyvä. Meidän nähdään stabiilina maana, ja mitä tämä yhteistyö on tässä tuonut, ja tuodaan tavallaan tämä molekyyliträkki, niin tämä on ollut vähän niin kuin sellainen puuttuva palanen tähän kokonaisuuteen. Ja tämä tuo nyt paljon meille hyvää. Eli EU:n sisämarkkinayhteistyö, regulaation vaikuttaminen, tätä kautta me ollaan isompia kuin mitä me ollaan täällä, voi sanoa, että pienessä maassa. Tämä luo markkinaa meille. Ja ehkä sitten pari tällaista pyyntöä sitten jatkonne. Eli meillä on vähän tällainen taipumus olla, voi sanoa, että puheita ja palavereita ja PowerPointteja ja pulinaa ja muuta. Eli nyt ehkä ne on jo nähty. Eli nyt pitää lähteä tähän toteuttamiseen. Ja siinä pari havaintoa, niin meillä eilen oli tällainen alueorganisaatioiden palaveri. Niin tämä on vielä pikkusen hieman hämärää, että mitä tämä tarkoittaa ihan nyt käytännössä tuolla, voi sanoa, että maakunnissa. Eli tavallaan tämä jalkauttaminen, tämä pitää ottaa kaavoitukseen huomioon, tämä pitää saada ihan, voi sanoa, että kansalaisten tietoisuuteen, mitä tämä tarkoittaa, koska tässä tulee sitten luvituskysymykset keskusteluihin. Ja siinäkin me halutaan, että saadaan paikallisia hyväksyntiä sitten tähän luvituksen suhteen. Sitten mikä olisi toivottavaa, että myös tähän tulee osaaminen. Osaajista on todella pulaa, eli käytetään tätä myös houkuttelemaan maailmanluokan osaajia, mutta myös sitten niin, voi sanoa, että tulevat sukupolvet mukaan tähän. Ja yrityksiä mukaan, niin että me luodaan myös tavallaan suomalaista osaamista,
Tämä on hyvä, voi sanoa, että alusta rakentaa. Tämä luo myös sitten vientituloja meille ja tätä kautta niin rakennetaan tätä hyvinvointia Suomeen. Ja markkinointi tästä aiheesta on onnistunut, voi sanoa, että erittäin hyvin. Tyypillisesti suomalainen ei kerro mistään mitään. Ja oikeastaan minulla on sitten Mikolle ja Saralle, ei tarvitse vielä vastata, mutta ehkä päivän lopussa, niin viime viikolla yksi iso toimija kansainvälinen, joka haluaa Suomeen tulla, kysyi, että milloin tämä Nordic Hydrogen Route-putkea voi tulla katsomaan. Mä lupasin, että palaan tämän päivän jälkeen, että minä päivänä, mutta markkinointi on onnistunut hyvin, eli nyt maailmalle odotetaan, että hei, milloin Suomi liikkuu. Eli otetaan johtoasema tässä, mennään rohkeasti eteenpäin, opitaan virheistä ja mennään porukalla eteenpäin. Eli näillä sanoilla iso kiitos. Kiitos Markku. Ja tosiaan, jos on yleisöstä mitään kysymyksiä aiheen tiimoilta, niin nyt olisi lyhyt hetki ikkunaa esittää Markulle kysymyksiä. Mä vastaan heti etäkysymykseen yhteen, eli diat eivät vaihtuneet etänä, koska niitä ei ollut. Että kiitos hyvästä esityksestä, että kumpa joskus itsekin voisi tehdä tolleen ulkomuistista. Mutta onko kysymyksiä yleisöstä tähän kohtaan? Sieltä. Miten Business Finland niin tuo rahoituspuolta näihin erilaisiin projekteihin on ajatellut sitten, millä tavalla se on mukana? Täällä sanotaan, että pienet ja keskisuuret yritykset, miten pääsee. Hyvä kysymys, ja meillä on täällä parempiakin rahoituksen asiantuntijoita, mutta meillähän on ihan nämä normi-instrumentit, eli me ollaan siinä hyvin paljon, voi sanoa, että niin kuin innovaatio T&K-rahoituksessa. Ja me ollaan sinänsä, niin kuin voi sanoa, että teknologia-agnostinen. Voi sanoa, että ovet on auki, netti on auki, ja mielellään näissä niin keskustellaan, otetaan sparraukset. Kun teillä on hankeaihioita, niin ottakaa yhteyttä, käydään sitä läpi, onko se semmoinen, mitä me voidaan sitten julkiselta puolta rahoittaa. Ja näihin investointiin liittyen, niin tiedätte kaikki, voi sanoa, että taloustilanteemme, ja näissä etenkin isoissa investoinneissa, niin me ollaan kannustamassa EU-rahoitusta, EU Innovation Fundia. Tähän liittyen meillä on joulukuun alussa tulossa myös infosessio, millä viedään sitten näitä innovaatio. Eli tavallaan mennään sinne niin kuin näissä isoissa, mutta tämä paletti löytyy ja mielellään keskustellaan hankkeista. Kiitos. Onko vielä olisi hetki aikaa kymysykselle, jos on yleisöstä? Tai etänä yhtä kaikki. Mä veikkaan, että nuo nykyiset kysymykset on enemmän regulaatio liitännäisiä, niin siirretään niitä hieman myöhemmäksi, mutta ei unohdeta niitäkään. Jos ei tässä kohtaa tuu edempää, niin voidaan siirtyä oikeastaan seuraavaan aiheeseen. Kiitos Markku. Ja oikeastaan sit seuraavana aiheena meillä olisi energiainfrastruktuuri uusien vetyarvoketjujen mahdollistajana. Ja pyytäisinkin tänne lavalle seuraavaksi meidän hankkeen isännän ja emännän niin sanotusti, eli Venlan ja Jussin, eli Venla on meillä Kääsgrillillä TKI-kehityspäällikkönä ja Jussi sitten on tuolla verkkopuolella strategisena suunnittelijana. Ja mä oikeastaan päästän teidät seuraavaksi irti, eli kertokaa mitä te olette tehneet. Nonne. Sehän nähdään. Se nähdään. Kerrotaan. Aloitetaan siitä, että mitäs tämä vety onkaan ja kuinka sitä valmistetaan. Keskiössä siellä on elektrolyysiprosessi, johon tarvitaan sähköä ja puhdasta vettä. Sähköpuolelta olennaista on, että sähkömarkkinat toimii, saadaan sähköä prosessiin sujuvasti ja siihen tarvitaan sähkönsiirtoa eli sähköverkkoa. Ja sähköjärjestelmän pitää koko ajan pysyä tasapainossa, joten myöskin prosessiin tulee sitten tänne elektrolyysin puolelle tarve sitten saada varastoitua energiaa ja myöskin sitten seurata sitä sähkömarkkinan toimintaa, jolloin päästäänkin tänne vetypuolelle. Eli tarvitaan toimivat vetymarkkinat, mutta siellä taustalla on sitten tämä elektrolyyseriprosessi, eli kuinka sä sitä ajat, kuinka sä käytät sun sähköä, kuinka tuotetaan vetyä. Ja siellä vedyn varastointi on isossa roolissa, eli sä pystyt silloin seuraamaan sähkömarkkinan tilannetta, hyödyntämään sieltä ne halvat tunnit, eli silloin kun tuulee paljon tai aurinko paistaa,
ja sitä kautta pystytään sitten myöskin siihen sähköjärjestelmän tasapainoon auttamaan. Vedyn siirto putkessa mahdollistaa sitten tuottajille ja vedyn kuluttajille sitten vaihtoehtoja oman prosessinsa sijoittamiseen. Eli se linkittyy sitten tänne jatkojalostamisen puolelle. Eli sieltä tulee sitten tämä biogeeninen CO2 tai mahdollisesti sitten myöskin typpi mukaan tähän kuvioon. Eli pystytään vedystä sitten tuottamaan jatkojalosteita, joita myöskin pystytään sitten varastoimaan ja kuljettamaan. Mutta elektrolyysistä tulee sitten myöskin sivutuotteena happea ja lämpöä, joita myöskin pystytään sitten hyödyntämään. Eli integroidutaan sitten suurempaan markkinaan ja sitä kautta sitten ollaan kovastikin sektori-integroituneita. Eli tässä se kokonaiskuva tämän vedyn osalta, mikä täällä taustalla sitten vaikuttaa. Jees. Katsotaan sitten vähän alkupuolta sieltä, eli mitä tähän vedyn tuottamiseen tarvittiin, oli sitä sähköä ja miksi Suomella on valtava potentiaali tässä vetytaloudessa, perustuu nimenomaan tähän uusiutuvan sähkön suuren potentiaaliin. Tässä meillä on kuvaajassa näkyvillä nyt tämän meidän hankkeen korkeimman kasvuskenaarion näkymät Suomelle vuodelle 2040. Siitä nähdään, että puhdas sähköntuotanto Suomessa voisi tuossa skenaariossa jo yli 300 terawattituntia vuodessa. Tähän kun huomioi, että nykyinen kulutus on sen noin 80-90 terawattituntia, niin puhutaan siis siitä, että järjestelmä kasvaisi nykyisestä moninkertaiseksi kooltaan. Tästä sähköstä muuhun sähkönkulutukseen ja vientiin menisi noin 150 terawattituntia. Eli nykyinen tämä sähkönkulutus myös kasvaisi teollisuuden, lämmityksen, liikenteen sähköistymisen myötä. Tästä jää vielä sitten tällainen aika iso potti, liki 200 terawattituntia, käytännössä sitten puhtaan vedyn tuotantoon. Ja kun otetaan tästä sitten näillä elektrolyysin häviöt huomioon, niin saadaan, että puhdasta vetyä tuotetaan noin 135 terawattituntia vuodessa. Eli puhutaan todella isoista luvuista. Kaikissa näissä meidän skenaarioissa tuulivoimasta tulee suurin sähkön tuotantomuoto. Tässä skenaariossa on yhteensä uusiutuvaa tuuli- ja aurinkovoimaa noin 100 gigawatin edestä. Vedyn tuotannosta tulee yksittäinen tällainen suurin sähkön käyttökohde. Eli kuten tuostakin kuvasta näkyy, niin 150 menee muuhun sähkön käyttöön ja noin 190 sitten siihen vedyn tuotantoon. Ja mitä sitten näiden kahden yhdistämiseen vaaditaan, eli tämän vaihtelevan uusiutuvan tuotannon ja vedyn tuotannon yhdistämiseen, niin on käytännössä sitten vetyvarastoja, jotka mahdollistaa tämän edullisen uusiutuvan sähkön hyödyntämisen. Ja tähän nimenomaan perustuukin tämä Suomen kilpailuetu, eli saadaan hyödynnettyä tämä edullinen uusiutuva tuulivoima. Ja tosiaan ollaan haluttu valita kunnianhimoiset kasvuoletukset meidän vetytalouden kehityksen skenaarioihin. Halutaan haastaa meidän nykyistä energiajärjestelmää ja sitä kautta tunnistaa sitten tarvittavat kehitystoimenpiteet tulevaisuuden energiajärjestelmälle. Ollaan haluttu helpottaa ilmiöiden tunnistamista tuolla sähkö- ja vetyjärjestelmässä tämän vetytalouden kehittymisen myötä. Ja myöskin sitten se, että kuinka sähkö- ja vetyinfra keskenään sitten toimii tässä tulevaisuuden energiajärjestelmässä. Ollaan myöskin haluttu sitten varmistaa, että nämä meidän skenaariot auttaa tuon tulevaisuuden kehittämistarpeen tunnistamisessa, jotta niihin voidaan sitten kattavasti ja ajoissa reagoida tuolla varsinaisessa suunnittelussa.
Eli varsinaiset investoinnit siirtoinfraan toteutetaan sitten tunnistetun asiakastarpeen ja konkreettisten hankkeiden kautta. Katsotaanko meidän skenaariot sitten seuraavaksi? Joo, eli meillä on tosiaan tässä hankkeessa laadittuna 3 skenaariota. Tässä esittelen niistä ensimmäisen, joka on nimeltään vahvaa alueellista vetytaloutta. Eli tässä skenaariossa Suomen sisäinen sekä Suomen ja Pohjois-Ruotsin välinen vedynsiirtoinfrastruktuuri valmistuu, eli käytännössä meillä on tällöin käytössä tämä Nordic Hydrogen Route-yhteys, mistä ehkä Markku voi sitten tulevaisuudessa sanoa, että minä päivänä se oikein valmistuu. Tässä skenaariossa Suomi kuitenkin kehittyy erityisesti merkittäväksi vedyn jatkojalosteiden tuottajamaaksi. Eli vedyn kysyntä kotimaassa kehittyy erittäin paljon ja sitä käytetään täällä sitten muun muassa näiden sähköpolttoaineiden ja sitten fossiilivapaan teräksen tuotantoon hyvin isossa mittakaavassa niin, että sitä riittää sitten vientiinkin näihin Euroopan markkinoiden kasvavaan tarpeeseen. Ja skenaariossa sitten olennaisesti kotimaiset vetyvarastot, mukaan lukien tämä vetyputken varastointikyky, tuo joustoa tähän järjestelmään. Sitten, otatko meillä seuraava? Joo, sitten toisena skenaariona meillä on tehokas eurooppalainen vetymarkkina. Täällä Suomeen kehittyy tämmöinen kansallinen vetyinfrastruktuuri ja sitten lisäksi Pohjois-Ruotsiin tämä Nordic Hydrogen Route-reitti, mutta sitten lisäksi myöskin vientiyhteys tänne Keski-Eurooppaan. Suomesta kehittyy tässä skenaariossa merkittävä vetykaasun tuottajamaa, eli vastataan omaan vetytarpeeseen, mutta myöskin sitten viedään sitä vetykaasua näiden rajayhteyksien kautta. Ja lisäksi sitten ulkomaan yhteydellä, eli kun päästään Keski-Euroopan markkinoille, niin voidaan sitten myöskin hyödyntää siellä isoja suolakiviluolavarastoja ja sitä kautta sitten varastoinnin myötä mahdollistetaan joustoa energiajärjestelmään ja sitä kautta sitten myöskin päästään kiinni laajempaan vetymarkkinaan. Joo. Sitten viimeisenä skenaariona on vetytalouden kärkimaa Suomi, josta näytinkin jo vähän niitä kasvulukemia sinne vuodelle 2040. Tässä skenaariossa käytännössä yhdistyy nämä 2 aiempaa. Eli Suomesta kehittyy tässä yhteydessä merkittävä puhtaan vetykaasun ja vedyn jatkojalosteiden tuottajamaa sekä rakennetaan tätä putki-infraa niin kotimaahan kuin sitten Pohjois-Ruotsin ja Keski-Euroopan suuntaan. Ja näissäkin sitten nämä suuret rajasiirtoputket ja Keski-Euroopan varastot tuo osaltaan sitä järjestelmän kaipaamaa lisäjoustoa. Mutta tässä skenaariossa mennään niin sanotusti all in, eli kotimaan vetytalous kasvaa ihan valtavasti, viedään jatkojalosteita ulkomaille, mutta meillä riittää resursseja myös siihen, että voidaan viedä ihan sitä puhdasta vetykaasua myös näillä putkilla ja osaltaan myös sitten tuoda sitä vetyä tarvittaessa. Ja ylipäätään kaikki skenaariot on kuitenkin hyvin kunnianhimoisia ja niissä Suomi tuottaa yli 10% EU:n puhtaasta vedystä. Ja, joo. Kiitoksia vaan hyvästä esityksestä. Meillä on tässä aika hyvin aikaa nyt ollut kiireisiä puhujia, niin meillä on aika hyvin aikaa kysymyksille tähän kohtaan. Voidaan ottaa tästä linjoilta muutama, mutta pyytäisin katsomaan myös miettimään hetken aikaa, jos on polttavia kysymyksiä meidän puhujille. Ja täältä on etäyhteyden päästä on tullutkin jo muutama, niin otetaan tästä suunnilleen järjestyksestä. Täällä on ehkä voisi nivottaa tätä 2 ensimmäistä kysymystä, eli että miten Suomi saa vihreän vedyn tuotannosta kannattavaa, jos on nämä delegoidut säädökset, eli 90% sähköstä pitäisi olla vihreätä, että sitä saisi ostella suoraan tuolta spotista, tai sitten, että miten saataisiin se tuotantovolyymit aikaan, kun ei tuule.
Onko teillä tähän jotain hyviä vastauksia? Joo, molemmat on erittäin hyviä kysymyksiä ja sanoisin tuohon ensimmäiseen ehkä tähän EU-regulaatioon, että sehän koskee meitä niin kuin muitakin. Ja siinä mielessä sanoisin, että vaikkei ehkä tuohon suoraan 90% yli uusiutuvan päästä, niin Suomen sähköntuotanto on hyvin puhdasta. Ja siellä regulaatiossa on myös osaltaan sitä helpottavia sääntelyitä, että voidaan hyödyntää myös sitä verkkosähköä tähän vedyn tuotantoon. Kaikki siitä ei välttämättä saa sitä vihreätä leimaa, mutta voi olla sitten joku muu verinen leima, minkä se vety saa. Kiitos. Ja ehkä voisit tuohon jatkaa vielä seuraavaksi. Täällä on hyvä kysymys siitä, että vähän ehkä rinnastetaan tähän tuulivoima volatiliteettiin, että miten se niin kuin sähköverkot ja markkinat kestää tällaiseen 0–100 gigawattitason niin kuin vaihtelun tulevaisuudessa, että mikä se on siihen se ratkaisu? Siinä luotetaan etenkin tuottajia ja kuluttajia, että kaikki pysyy taseessaan ja sitten se, mitä ei siellä pysytä, niin mehän sitten Fingridissä tasapainotetaan sähköjärjestelmää ja huolehditaan, että tuotanto ja kulutus vastaa sitten toisiinsa. Jos mä vastaan siihen e-tuotteiden hommaan, minkä sä skippasit tuossa, vaikka sä kysyit sen, mutta sä et pyytänyt vastausta, niin jos mä siihen vastaan tässä välissä, niin siellä tosiaan se vedyn varastointi tulee suureen rooliin. Eli silloin kun tuulee, niin vetyä voidaan tuottaa ja sitten sitä voidaan varastoida ja sitten niitä varastoja voidaan purkaa silloin, kun ei tuule, jolloin myöskin sitä jatkojalosteiden tuotantoa voidaan tehdä myös niinä hetkinä, kun ei tuule. Mutta mikä se toinen oli? No, mä voin tästä jatkaa omalla pensselillä niin sanotusti, että mites tämä on ehkä meille Gasgridin puolelle enemmän kysymys, että minkälainen niin kuin varmuus meillä on niin kuin tästä niin kuin putken rakentamisen kustannuksista, että onko meillä siihen jonkinlaista näkemystä, että miten se on maailmassa menossa ja kehittämisessä? No sitä vartenhan me tehdään suunnittelutyötä ja tehdään selvityksiä, että siitä saadaan enemmän varmuutta. Ja sitten meillä on vuosikymmenien kokemus maakaasuputken rakentamisesta ja sieltä niin kun ei teräs ole muuttunut tässä vuosikymmenien mittaan niin paljon, että siihen pystyy aika hyvin pohjaamaan sitten niitä kustannusarvioita. Voitaisiin ottaa vielä kanssa, täällä on tällainen selkeästi insinöörin asettama kysymys, että onko vetytuotannon tilatarpeissa hehtaari per vuosituotantovolyymi, niin kuin kysymys niin kuin tällaisesta maankäytöstä ja kaavoitusnäkökulmasta, niin ehkä meillä ei tällaista suoraa yksikköä ole tarjolla tästä, mutta ehkä tuosta maankäytöllisestä ja kaavoituksesta voidaan ehkä vähän avata enemmän. No siinäkin me ollaan nyt otettu suuntaviivaksi tämä maakaasun rakentamisen niin kuin kokemukset, että totta kai regulaatio ja lainsäädäntö ja standardit on vielä kehittymisvaiheessa ja käydään paljonkin viranomaisten ja sidosryhmien kanssa keskustelua, että saadaan sitten suunnitteluun sitä varmuutta, mutta kuten sanottu, niin yhteistyö on tässä vetykehityksessä kyllä isossa roolissa ja selkeästi keskustelua tarvitaan ja tiedonvaihtoa. Ehkä yksi kysymys vielä Fingridille tuosta liityntäkyselyistä, eli länsirannikolla vai onko Itä-Koillis-Suomessa nähnyt myös niin kuin tällaisia liittymiskysymyksiä, että minkälaiset teollisuuden mahdollisuudet siellä? Mitä on viimeksi itse niitä tutkinut tarkemmin, niin hajaantuu kyllä ympäri Suomea, mutta toki noissa tuotantokyselyissä ne painottuu kuitenkin sinne länsirannikon suuntaan ja pohjoiseen. Sitten taas kulutuksessa painottuu vielä ehkä toistaiseksi enemmän etelään vielä sen länsirannikon ja muiden alueiden lisäksi. Hyvä. Vielä olisi katsomosta yhdelle kysymykselle aikaa, jos sellainen kirvottuu sieltä. Meillä on voittaja, otetaan mikki. Nopeat syö hitaat. Ihan kysymys tuossa noissa kaikissa skenaarioissa, se niin tuossa edellisessä niin painottuu länteen ja etelään tuo, ja missä skenaarioissa ei ole millään lailla otettu huomioon Itä-Suomeen ja Pohjois-Suomeen, että onko nyt niin, että ne on varattu, niin kuin, tilanne on niin synkkä, että se on varattu niin taistelukentäksi, vai tapahtuu siellä jotain? Joo, tässä meidän skenaarioissa on ehkä tällä kertaa keskitytty enemmän tähän pohjois-etelä väliseen niin siirtoon ja siihen tarvittaviin vahvistuksiin. Että myös sitä kasvua tulee varmasti sinne Itä-Suomen alueelle ja me kehitetään verkkoa myös aktiivisesti sille suunnalle.
oletan, että näillä kuvilla niin syntyy sisällissota äkkiä. Että kannattaa ehkä miettiä, että siinä niin jollain lailla tuotaisiin myös se puoli huomioon. Kiitos kommentista. Hyvä, kiitos. Kiitos kysymyksestä. Mut joo, tähän kohtaan voitaisiin saada vähän verta tonne aivoihin ja ottaa pieni jalottelutauko, eli otetaan sellainen 10-minuuttinen, eli palataan pian tähän tilaan, koitetaan olla tehokkaita ja otetaan pikkuhappi tähän kohtaan ja palataan sitten asiatiimoilta. No niin, pyytäisin ihmisiä istumaan takaisin paikoillensa, niin jatketaan. Hyvä, kiitoksia. Ja tosiaan jatketaan agendalla eteenpäin. Ehkä yksi maininta tonne etäyhteyden päässä oleville, niin tosiaan sinne oli nyt tullut muutama kysymys sinne itse striimiin, niin pyrkikää laittamaan ne tonne mentin taakse. Eli tuossa näkyy vielä uudelleen se koodi, minkä kautta pääsee sitten täyttämään niitä kysymyksiä suoraan mentiin. Niin mutta pikemmittä puheitta niin päästään sitten taas Venlan ja Jussin irti vetytalouden mahdollisuuksista meille Suomessa. Joo, ja se taitaa muuten olla se menti-linkki myös siellä sen streamin chatissa, että löytyy myös sieltä, jos tämä ruutu ei näy tänne etäosallistujille. Mennään hieman syvemmälle meidän skenaariotuloksiin. Eli kuten mainittu, Suomesta kasvaa merkittävä puhtaan vetykaasun ja vedyn jatkojalosteiden tuottajamaa. Tässä graafissa näkyy toteuma vuodelta 2019, eli 7 terawattituntia ollaan käytetty vetyä. Ja se on pääasiassa pohjautunut fossiilisista valmistettuun vetyyn, eli höyryreformoinnilla maakaasusta. Ja näissä kaikissa skenaarioissa tämä 5 terawattituntia sitten korvataan tällä puhtaalla vedyllä, mutta sitten lisäksi tuotetaan vetykaasua niin kaasumaisessa muodossa käytettäväksi kuin sitten raaka-aineeksi eri jatkojalosteisiin. Tässä näkyy, me ollaan tehty skenaariolaskennat tosiaan vuosille 2030 ja vuosikymmenellä 2040. Ja kasvuhan on huimaa, mennään tuolta tasolta 40 terawattituntia kokonaiskysyntää tuonne tasolle 135 tuossa meidän suurimmassa kasvuskenaariossa. Vastataan niin omaan tarpeeseen kuin sitten Euroopan markkinoiden kasvavaan puhtaan vedyn tarpeeseen. Eli voidaan viedä vetykaasua tai sitten voidaan viedä näitä vihreitä tuotteita suoraan sitten Euroopan markkinoille. Mitä tämä tarkoittaa sitten sähkönä? Joo, eli katsotaan sitten vähän sähköpuolen lukuja. Tosiaan skenaarioissa tuulivoimasta tulee suurin yksittäinen sähköntuotantomuoto Suomessa. Tästä sähköstä suurin osa käytetään sitten vedyn tuotantoon. Ja tosiaan aiemminkin viitattu tähän nykyiseen kulutukseen 80-90 terawattituntia, niin siitä nousta sitten tuonne 2030-luvulle mentäessä käytännössä tuplattaisiin, eli sähkön kulutus tuplaantuisi. Ja sitten vielä 2030-luvulla kasvu jatkuisi ja tuonne 2040 mennessä oltaisiin sitten tuolla jopa 250 ja yli 300 terawattitunnin tasolla vuosikulutuksesta. Ja tässä tosiaan nähdään, että myös tämä tummanpunainen palkki, muu sähkön käyttö kasvaa, eli siellä tulee tätä teollisuuden suoraa sähköstämistä, korvataan siellä fossiilisia polttoaineita liikenteessä, lämmityksessä, sähköstymistä. Sama homma. Eli päästään kohti tätä hiilineutraalisuustavoitetta. Mutta sen lisäksi tämä sähkön käyttö tähän vedyn tuotantoon on todella mittava osa jo tuolloin 2030, eli silloin puhutaan yli 50-70 terawattituntia sähkön kulutusta menisi ihan pelkästään tähän puhtaan veden tuotantoon.
Ja tämä lukema sitten yhä kasvaisi tuonne 2040 mennessä jopa tuonne 200 terawattitunnin tuntumaan. Eli kokonaisuudessaan tästä Suomen sähkön kulutuksesta tähän vedyn tuotantoon käytettäisiin 2030 jo noin 1/3 ja sitten 2040 jopa puolet tai vähän yli. Ja mitä sitten tämän puhtaan veden tuottamiseksi tarvittaisiin käytännössä näitä uusiutuvia tuuli- ja aurinkovoimalla laskettuna niin kapasiteettia 2030 mennessä noin 20 gigawattitunnin luokkaa ja sitten 2040 mennessä vielä siitä moninkertaiseksi. Eli jos nykyään sitä tuulivoimaa oli noin 6 gigawattia järjestelmässä, niin 2030 mennessä tämä määrä olisi jo yli 2-kertainen tähän nähden. Ja kasvuaan sitten jatkuisi tuossa 20-30-luvulla. Tämä vaatisi sitä, että jos nyt ennätysvuonna rakennettiin noin 2000 megawattia, 2 gigawattia tuulivoimaa, että tämän kasvumäärän pitäisi tuplaantua. Eli noin 3-4 gigawattituntia vuodessa pitäisi rakentaa uutta tuulivoimaa, jotta näihin lukemiin päästäisiin. Eli vaatisi tätä nykyisen kasvuvauhdin kiihdyttämistä entisestään. Mutta ollaan nimenomaan haluttu ajatella isosti ja antaa itsellemme lupa ajatella isosti ja katsoa sitten, mitä se tältä meidän sähköjärjestelmältä ja vetyjärjestelmältä sitten oikein vaatisi. Siihen liittyen Venla jatkaa sitten vedyn varastoinnilla. Joo, kuten on puhuttu, niin vedyn tuotanto uusiutuvilla tulee vaatimaan varastointia, koska sit uusiutuvan tuotanto on sääriippuvaista, eli jollain tapaa energiaa on tarve varastoida. Ja nähdään, että vedyn varastointi on tähän hyvä vaihtoehto. Eli voidaan joustaa sähkömarkkinatilanteen mukaan, eli silloin kun tuulee paljon ja hinta on alhainen, niin niinä tunteina voidaan tuottaa vetyä ja sitä kautta myöskin varmistaa muillekin sitä edullista hintaa. Vedyn siirtoputki itsessään pystyy toimimaan varastona. Sieltä saadaan tunti- ja päivätason varastointikykyä. Se on tässä graafissa tuo vaalean harmaa osuus. Mutta lisäksi tarvitaan päivätason varastointikykyä. Se on tässä graafissa tuo vaalean harmaa osuus. Mutta lisäksi tarvitaan tämmöistä laajempaa kausivarastointia tai suuremman mittakaavan varastointia, johon sitten Suomen maaperällä kalliokiviluolavarastot on hyvä vaihtoehto. Tai sitten jos on se Keski-Euroopan putkiyhteys käytössä, niin saadaan hyödynnettyä niitä suolakiviluolavarastoja, joita Keski-Euroopassa on. Eli sieltä saadaan joustoa energiajärjestelmään silloin, kun sitä tarvitaan, ja pystytään myöskin tuulettomina hetkinä sitten käyttämään vetyä jatkojalostamisen tarpeisiin. Täällä graafissa tosiaan 30-luvulla vahva alueellista vetytaloutta skenaariossa kotimaisten varastojen tarve korostuu, sillä sitä Keski-Euroopan yhteyttä ei ole, joten tuo tumman harmaa palkki on pikkasen suurempi kuin noissa muissa skenaarioissa. Ja tämä korostuu sitten etenkin tuonne 40-luvulle mentäessä, kun vedyn volyymit kasvaa siinä jatkojalosteiden tuottamisessa. Eli joustavuus on edellytys siihen, että tuulivoima saadaan hyödynnettyä suuressa mittakaavassa. Meillä on täällä näköjään jotain ylimääräisiä ikkunoita, ei anneta sen häiritä. Mutta oliko meillä tätä sitten? Joo, ja tosiaan tästä joustosta on nyt paljon puhuttu, niin katsotaan tällaisella viikkotason esimerkillä sitten, että mitä se oikein käytännössä tarkoittaisi. Eli tässä graafissa nähdään tuossa käytännössä viikon tunnit, ja tuossa nollan yläpuolella on sähkön tuotanto, ja nollan alapuolella on sitten sähkön kulutus. Ja tuolla tuotantopuolella nähdään, että meillä täällä Suomen sähköjärjestelmässä on edelleen isossa roolissa vesi- ja lämpövoima tuolla pohjalla, mutta sen lisäksi
tämä tuuli- ja aurinkovoima ottaa todella isoa roolia. Eli siellä nähdään sitten nimenomaan tuuli- ja aurinkovoiman vaihtelut on hyvin näkyvissä. Tuolla alkuviikosta tuulee vähän enemmän, keskellä viikkoa perjantai-iltaan mennessä vielä enemmän ja viikonlopuksi sitten vähän tuulisuus lauhtuu. Mutta se näkyy tuolla erittäin suurena palkkina. Ja siitä nähdäänkin, että tuulivoimaa verrattuna sitten tähän vesi- ja lämpövoimaan on noin tuplat. Eli siellä on noin 20 gigawattia sitä tuotantoa näistä vaihtelevista uusiutuvista. Sen lisäksi sitten tietysti tuonnilla ja viennillä tasapainotetaan osaltaan tätä sähköjärjestelmää osana Euroopan sähkömarkkinoita. Mutta miten tämä kulutuspuoli sitten nimenomaan vastaa tähän tuotannon suuriin vaihteluihin? Siellä nähdään ensimmäisenä nollan alapuolelta harmaalla muu kulutus, eli mitä käytetään teollisuudessa, lämmityksessä, liikenteessä ja muuten ihan kotitalouksissa. Mutta sen lisäksi pinkillä sit korostuu tämä vedyn tuotanto, eli sähkön käyttö vedyn tuotantoa elektrolyysissä. Ja se on se osuus, mikä täällä sähköjärjestelmässä sitten etenkin nähdään joustavan. Eli siellä alkuviikon tuulisella hetkellä nousee tämä vedyn tuotanto esiin. Ja sitten myös tuolla etenkin loppuviikon tuulisena hetkinä niin toi vedyn tuotanto korostuu. Ja silloin vedyn tuotantoon käytetään about yhtä paljon sähköä kuin mitä tuo koko muu kulutus tuossa sähköjärjestelmässä on. Eli tuulisina hetkinä saadaan sitten siirrettyä se sähkö tuonne vedyn tuotantoon elektrolyysille. Mutta miltä sitten näyttää tässä samassa ajanhetkessä se vetyjärjestelmä? Siitä Venla voi kertoa meille vähän lisää. Eli elektrolyysi on tässä tuolla alareunassa vedyn tuotannossa, niin täällä puolella se siirtyy tuonne tosiaan tuotannon puolelle, eli sinne tulee tuulisina ajanhetkinä paljon tuotantoa, pystytään täyttämään varastoja, eli toi vaalean liila väri tuolla alapuolella, mutta sitten kun ei tuule, niin pystytään täyttämään niitä, tai purkamaan niitä täytettyjä varastoja, eli tuolla tuotannon yläpuolella olevat tumman liilat ajanhetket on sitten tätä täytetyn varaston purkamista. Ja tuolla alapuolella kulutuksessa on tuommoinen tumman pinkki palkki, eli nähdään, että tämä vedyn käyttö ei varsinaisesti jousta, eli jos kyseessä on synteesiprosessi tai muu, niin nähdään, että se ajaa tasaista kuormaa siellä kaikkina ajanhetkinä, eli tulee käyttämään sitten joko sitä putkea varastona tai sitten niitä luolavarastoja, riippuen siitä, mitä se tasapaino siellä vetyverkossa sitten vaatii. Mutta siirtoa joka tapauksessa sitten tuotanto- ja kulutuspisteiden välillä ja niiden varastojen välillä. Tuotanto tosiaan niinä ajanhetkinä, kun se on suurta, niin jos se ei ole paikallista se kulutus, niin silloin se sen putkiyhteyden avulla saadaan siirrettyä sitten niihin isompiin varastoihin. Eli tarve on kerätä sitä tuotantoa sitten yhteen pisteeseen sitten myöhemmin käytettäväksi siellä markkinalla. Eli tästä saadaan sellainen laajan markkinan hyöty sieltä niin kuin koko siitä energiajärjestelmästä, mikä tulee sieltä sähköjärjestelmästä vetyjärjestelmään, ja sitä kautta kokonaishyötykäyttö on sitten hyvällä tasolla. Eli sähkö- ja vetyjärjestelmän integraatio tasapainottaa sitten koko energiajärjestelmän. Kiitoksia Venla ja Jussi. Ja nyt meillä on taas aika kysymyksille ja lähdetään purkaan täältä Mentistä kysymyksiä. Niitä on hienosti tänne tullut ja lähdetään täältä purkamaan. Niin ensimmäinen kysymys varmaan liittyen siihen äskeiseen kuvaajaan, että pystyykö elektrolyysikanta todella vastaamaan noin tarkasti kuin kuvaajissa tuulivoiman tuotanto?
se on ehkä hyvä kysymys, joka jättää tulevaisuuteenkin pohdittavaa, mutta ainakin teknisestä näkökulmasta, mitä me ollaan tässä selvitetty, niin se elektrolyysin jousto pitäisi olla mahdollista ihan 0–100. Mutta siellä on myös kehittyviä teknologioita ja varmasti erilaisia ratkaisuja eri toimijoilla, jotka voi osaltaan sitten rajoittaa tai sitten voi olla, että mennään jopa parempaan suuntaan siinä joustavuuden suhteen. Ja se tosiaan riippuu vahvasti myös siitä, että onko siellä elektrolyyserin perässä joku muu prosessi, joka vaatii sitä vetyä, että siitä tulee erilaisia ajomalleja riippuen siitä, että tuotetaanko pelkästään vetyä vetyjärjestelmään vai onko siellä joku muu teollinen prosessi perässä, joka asettaa sitten omia rajoitteitaan sille joustolle. Mikä on käyttöaste tai mikä on minimikäyttöaste sille elektrolyyserille? Sanotaan 100 megawatin elektrolyyserille, että se on kannattava investointi. Näissä meidän skenaarioissa ollaan koko luokassa 5000 tuntia käyttötuntia, tai 5–6000 tuntia oikeastaan, eli siellä välillä. Eli tarvitaan osaltaan sitten tietenkin tämän jouston mahdollistamiseksi, niin pitää olla sitä kapasiteettia siellä sitten enemmän, että saadaan vastattua siihen tasaiseen kysyntään. Toisaalta, jos se kysyntä siellä voisi myös joustaa, niin sitten ei tarvita välttämättä niin paljon sitä kapasiteettia. Voi olla, että ne tunnit jää alhaisemmaksi. Eli etäilijöille tiedoksi, niin täältä tuli yleisöstä kysymys, että mikä on elektrolyysin minimikäyttöaste esimerkiksi 100 megawatin tehoiselle elektrolyysille. Sitten täältä on tällainen kysymys, että paljon vedyn vietiä kaikissa skenaarioissa jo 2030. Minne ja miten vieti? Onko tavoiteltavaa? Mehän ollaan tosiaan katsottu, että tulee sekä sitä Suomen kysyntää että sitä vientiä, eli ei olla lähdetty pois sulkemaan mitään, eli on niitä liiketoimintamahdollisuuksia molemmin puolin. Ja itse asiassa 2030-luvulla niin siellä nähtiin myös joissain tunneissa ja ajanhetkissä sitä, että sieltä tuotiin Suomeen vetyä, eli sieltä tulee myös siitä Keski-Euroopan yhteydestä tänne Suomen markkinalle semmoinen tasapainottava elementti, eli juurikin ne varaston hyödyntämishetket siinä skenaariossa tulee sitten niinä tunteina käyttöön. Eli sieltä tulee myös hyötyjä, ei pelkästään sitä viennin potentiaalia, vaan myöskin sitten energiajärjestelmän puolesta sitä tasapainottavaa hyötyä. Otetaan sitten vielä ehkä muutama vähän teknisempi kysymys, eli mikä on niin kuin se teknisen toteutuksen visio vedyn siirrosta esimerkiksi Saksaan ja sitten myös Ruotsin kautta? Miten merialueet, mikä se on se teknisesti se suuri eroavaisuus siinä kohtaa? No näissä skenaarioissa me ollaan katsottu vain näitä kahta reittiä, mutta kuten Sara alkupuheenvuorossa mainitsi, niin meillä on 3 konkreettista hanketta Gasgridillä käynnissä, että nämä on niinku skenaarioissa ollaan katsottu vain yhtä Keski-Euroopan yhteyttä ja skenaarioissa se on ollut tämmöinen maaputkireitti tuosta Baltiaa läpi niin kuin kustannusnäkökulmassa. Joo. Ja sitten otetaan seuraava kysymys, joka ehkä vähän rinnastuu niihin skenaarioihin, mitä kävitte äsken läpi, että tuoko vedyn siirtoputkista ja muut vetyvarastot riittävän jouston siihen verkkoon ja mitä muita merkittäviä keinoja olisi niin kuin, luoda joustoa siihen verkkoon? Joo, eli skenaarioissa ollaan katsottu, että tosiaan suurin osa siitä joustosta tulee tuolta vetyjärjestelmän puolelta ja ne riittää tämän järjestelmän tasapainottamiseen kannattavasti. Eli ollaan myös katsottu, että niillä investointioletuksilla, mitä meillä on, niin on kannattavaa tämä vedyn varastointi, on kannattavaa se vedyn tuotanto täällä Suomessa. Ja sitä kautta myös ehkä tämä vedyn vienti sitten sinne Keski-Euroopan kasvavaan kysyntään. Mutta myös tietenkin muita joustolähteitä on näissä skenaarioissa, sähkövarastoja muun muassa. Voisi olla myös jotain tuotantopuolella, mutta jotta saadaan tällainen puhdas energiajärjestelmä mahdollistettua, niin nähdään, että tämä vedyn varastointi olisi kuitenkin se pääasiallinen jouston lähde, missä se kannattavuuskin myös sitten piilisi. Puhutaan kuitenkin isosta muutoksesta energiajärjestelmässä, että jos mietitään nyt sähkönkulutus oli se 87 ja sitten näissä skenaarioissa se on yli 300 niin kuin suurimmissa kasvuskenaarioissa, niin iso muutos energiajärjestelmään kokonaisuudessaan on tulossa. Joustoa tarvitaan kyllä kaikista lähteistä, mitä saadaan, jotta tämä kasvu tällä edullisella, etenkin maatuulivoimalla, niin olisi mahdollista.
Sitten ehkä viimeinen tällainen skenaarioluontoinen kysymys, eli Kallioluolan varasto oli mainittu kilpailukykyisenä vaihtoehtona. Kuinka luotettavasti tiedetään varaston niin kuin investointikustannus ja mihin se nykyinen oletus tavallaan perustuu, mikä tulee tähän Kallioluolasta? Tämä on erittäin hyvä kysymys kyllä tähän liittyen. Sanoisin, että tuohon varastointiin on nimenomaan, mihin liittyy eniten tietenkin epävarmuuksia koko skenaariossa ja sen kustannusten kehitykseen. Nykyisin, jos katsotaan tätä vedyn kallio-kiviluolan varastointia, niin Hybrid-hankkeessa on tehty siitä pilotti, mutta mitään juuri muuta tällaista isoa hanketta ei vielä ole. Eli siellä pitää saada ne kustannukset alas, jotta tällainen skenaario olisi mahdollinen tässä mittakaavassa. Ja pilotti oli tosiaan luokkaa 100 kuutioa ja sitten se suuren mittakaavan varasto olisi luokkaa 100 000 tai 200 000, eli ihan pienessä mittakaavassa sitä on vasta pilotoitu, että siihen tosiaan liittyy sitten isoja epävarmuuksia, että mikä se kustannustaso sitten tulevaisuudessa on. Ja ehkä spesifisti investointikustannuksiin niin löytyy liitteestä sitten. Sieltä voi katsoa. Sieltä takaa kysyn. Kiitos, saanko lyhyesti mainostaa. Antti Pohranta Nesteeltä. Jos on yrityksiä, jotka ovat kiinnostuneita suuren kokoluokan vetyvaraston täsmällisemmästä selvityshankkeesta, niin VTT on juuri jättänyt Business Finlandin hakemuksen tämmöisen ison konsortio- tai ekosysteemihankkeen käynnistämistä, joka on tammikuussa alkaa. Pasi Valkokari on VTT:llä hankkeen johtaja. Yhteys Pasiin, yritykset pääsee edelleen mukaan tähän laajamääräisen vedyn varastoinnin selvityshankkeeseen Suomen kansallisella tasolla. Kiitos. Kiitos. Ja laitetaan etänä viestinä perille vielä myös. Mä en lähde toista, oli liikaa informaatiota. Mutta meillä olisi vielä muutamalle vähän ehkä ylemmän tason kysymykselle aikaa, niin jos Sara ja Mikko haluaisi liittyä tänne eteen hetkeksi, niin otetaan teillekin muutama. Lupasin, että mä suolaan teitä niitä vaikeimmilla kysymyksillä, niin lähdetään niitä sitten hetkeksi purkaan, niin Venla ja Jussi voi ottaa hetken aikaa vettä. Ja lähdetään tällaisella niin kuin helpolla liikenteeseen. Eli kun meillä Suomeen rakennetaan paljon tuulta ja aurinkoa tällä hetkellä ja on paljon kehityshankkeita vireillä, niin miten niissä on niin kuin näitä luontoarvoja, kestävyyttä ja biodiversiteettiä niin kuin huomioitu? Onko siitä? Joo, tämä varmasti niin kuin enemmän kuuluu sinne hankekehittäjien tontille, mutta yleisesti totta kai voi kommentoida, että tämä kysymys liittyy tuulivoiman, aurinkovoiman hyväksyttävyyteen, joka on niin kuin alalle erittäin tärkeä, ja uskon kyllä vakaasti, että alan oma intressi on huolehtia siitä, että se hyväksyttävyys pysyy korkealla tasolla. Ja sama totta kai kysymys koskee myös sitten sähköverkkoja, ja me myös kiinnitetään erityisesti huomiota. Joo, ja ehkä vielä tuohon voi jatkaa sen, että jos me ajatellaan nyt näiden infrojen kehittämistä Suomen näkökulmasta ja tämän biodiversiteettikysymyksen näkökulmasta, niin tietysti nämä maankäytölliset asiat sen infran puolellakin nousee esiin. Eli me on hyvä Suomena miettiä sitä, että minkälaista infraa rakennetaan, miten paljon se tilaa vaatii. Ja siinä tietysti tällä niin kuin, vedynsiirtoinfralla on niin kuin rooli semmoisen ison energiansiirron mahdollistamisessa ja sitä kautta sen niin kuin, fyysisen jalanjäljen pienentämisessä. Ja sitten seuraava kysymys ehkä spesifimmin Saralle, eli miten vetyverkko ja sen varastot niin kuin pystytään niin kuin operoimaan turvallisesti ja minkälaisia suojauksia näissä on, ja ehkä tällainen linkitys ehkä huoltovarmuuskysymyksiin myös, että minkälaisia hyötyjä siinä nähdään. Joo, tärkeitä kysymyksiä nykyisessäkin maailmantilanteessa. Mehän ollaan sekä Gasgrid että Fingrid toimitaan tämän kriittisen infrastruktuurin parissa. Ja turvallisuus on meidän jokapäiväistä tekemistä. Me varmistutaan siitä joka päivä ja se on meidän tekemisen keskiössä. Ja siinä mielessä huolehditaan meidän nykyisestä infrasta ja otetaan se huomioon niin kuin uuden infran suunnittelussa. Ihan niin kuin yksityiskohtaisesti me ei lähdetä niin kuin avaamaan näitä turvallisuusasioita julkisuuteen, mutta se on meidän niin kuin tekemisessä joka päivä mukana. Ja sitten ehkä vielä tähän huoltovarmuuskysymykseen liittyen, niin tämä meidän energiajärjestelmän kehityksen näkökulmasta on tärkeää, että meillä on useita erilaisia vaihtoehtoja, että meidän järjestelmä on resilientti ja siinä mielessä on rinnakkaisia linjoja ja useampia hankkeita, joilla näitä kokonaisuuksia edistetään sen Suomen järjestelmän ja Suomen kilpailukyvyn ja huoltovarmuuden turvaamiseksi.
Sitten ehkä viimeisimpänä kysymykseen, että minkälaisia muutoksia Suomeen ehkä vaadittaisiin, jotta tämä kaavailtu tulevaisuus voisi toteutua potentiaalisesti. Lähdetään nyt piirtämään sitä visioa niin sanotusti sinne tulevaisuuteen, ja miten me saadaan niin etenkin siinä globaalissa kentässä sitä meidän vaikuttavuutta näkyviin enemmän? Hyvä kysymys. Ainakin se, mistä pitää huolehtia, on se tämän toiminnan hyväksyttävyys, uusiutuvan energian lisärakentamisen hyväksyttävyys, siirtoverkkojen rakentamisen hyväksyttävyys, rahoitus, luvituskysymykset. Et siinä meillä on kilpailuetuja, niitä kilpailuetuja meidän pitää vaalia ja sitten myös markkinoida ulospäin, että maailmalla tiedetään, että minkälainen tämmöinen vihreän energian kärkimaa Suomi oikeastaan on. Joo, se on oikeastaan mun mielestä yksi todella tärkeä tekijä, että me ollaan kuitenkin aika pieni maa ja meidän investointikyky on absoluuttisesti yksinään suomalaisilla toimijoilla varmaan rajallinen, mutta sitten toisaalta tämän laajan potentiaalin hyödyntämiseksi meidän täytyy tehdä paljon yhteistyötä. Meillä on paljon tekemistä tässä seuraavan 10 vuoden aikana näiden hankkeiden kehittämisen näkökulmasta, että infran kehittämisen näkökulmasta. Mutta sitten toisaalta meidän on hyvä olla aktiivisesti jokaisen tuolla, kun kierretään eri puolilla Suomea tai sitten kierretään eri puolilla Eurooppaa markkinoimassa näitä hyviä investointiedellytyksiä ja toimintaympäristöä. Ei ole ollenkaan semmoinen tavallaan tärkeä asia, mitä on hyvä tuoda esiin, että meillä on aika vakaa tämä meidän toimintaympäristö ja tahtotila on siihen, että näitä uusiutuvia energiaratkaisuja, hiilineutraalisuusratkaisuja viedään valtiotasollakin eteenpäin. Se on tärkeä asia. Kiitos. Ja ehkä ihan loppukaneettina täältä tuli sellainen kysymys, minkä mä haluan vielä jakaa. Eli mikä on ollut selvityksen yllättävin ja innostavin tulos siihen nähden, kun aloitettiin? Että Mikko kuvasit, että on maailma muuttunut aika paljon tässä. Jos jokaiselta sellainen lyhyt kaneetti vielä ennen kuin siirrytään seuraavaan, lähdetään Sarasta vaikka liikenteeseen. Niin. No ainakin itsellä on se ehkä tärkein havainto tässä hankkeessa ollut se, että nähtiin, että tämä vety voi kasvaa tässä ja vetytalouden kehitys kasvaa ihan valtavalla vauhdilla. Ei ehkä osattu nähdä, että kuinka nopeasti se tosiasiallisesti lähtee jo liikenteeseen ja se on ollut tosiaan huima tämä vauhti. Mutta se tärkein pointti, mikä itselle on jäänyt mieleen, että meidän ei tarvitse valita sen vedyn viennin tai jatkojalosteiden viennin näkökulmasta, vaan meillä on mahdollisuudet olla ihan huippuluokkaa tässä globaalissa kilpailussa ja lähteä sekä sen jatkojalostepolun että sitten tämän vedyn viennin ja laajemman markkinan kehityksen näkökulmasta edistämään. Niin, varmaan tässä, mikä on ollut tosi upeaa, on ollut se, että paitsi että ollaan itse opittu paljon vedystä ja vedyn siirrosta tässä, niin on päästy jakamaan tätä tietoa ja nähty myös se, että alalla tapahtuu nyt tosi paljon. Että on tosi paljon ihan konkreettisia asiakashankkeita ja tehdään selvästi tarpeeseen tätä työtä. Ja ehkä nyanssina täytyy tämmöisenä sähköihmisenä todeta, niin kyllä aina hämmästyttää se vetyjärjestelmän tämmöinen energiansiirtokyky, että tämmöisestä putkesta menee yli 10 gigawattia energiaa läpi, niin se jotenkin yksittäisenä teknisenä juttuna niin aina hämmästyttää. Valtava potentiaali siinä. Joo, mutta ehkä henkilökohtaisesti yllättänyt te, eli tämä mielenkiinto, mitä tämä aihe on kerännyt ja miten sekä tässä Hyksel-hankkeessa kaikki yritykset ja kaikki henkilöt siellä on ollut innolla mukana ja viemässä tätä Suomen vetytaloutta eteenpäin. Ja tännekin on tullut laaja joukko kuulolle, joten lyhykäisyydessään tämä on yllättänyt kyllä itseni positiivisesti. Se on kiva olla täällä viimeisellä paikalla. Mutta mä vielä sanoisin sen, että musta on hienoa, että me ollaan täällä Suomessa pystytty siirtoverkkoyhtiöiden välillä muodostamaan yhteinen maailmankuva ja tässä kaiken muutoksen keskellä niin ollaan kyetty tekemään yhteistyötä. Sekään ei tässä eurooppalaisessa mittakaavassa ole yhtään itsestään selvää, että siirtoverkkoyhtiöt pystyy yhteistyöhön. Mutta mun mielestä myös se, miten yritykset on lähtenyt tähän mukaan innolla, että kaikki viedään sitä samaa viestiä täältä Suomesta ulos tonne maailmalle, niin mun mielestä se on kyllä hienoa. Hyvä, kiitos. Pikemmittä puheitta, niin me voitaisiin jatkaa eteenpäin ja Venla ja Jussi pääsee jatkamaan ja me 3 päästään istumaan, niin jatkakaa tykitystä ja palataan kysymyksen tiimoilta sitten vielä loppuun.
Tosiaan ollaan nyt katsottu, miltä ne skenaariot näyttää käytännössä ylätasolla koko sitä Suomen kuvaa. Niin koitetaan tähän loppuun vähän paketoida sitten, että mitä se meille sitten siirtoyhtiönä oikein tarkoittaisi. Jos katsotaan, miten nämä siirtomäärät näissä skenaarioissa kehittyy tulevina vuosikymmeninä, niin lähdetään liikkeelle nykytilanteesta. Jos katsotaan nyt, niin tuo tuotannon painopiste on kuitenkin tuolla pohjoisessa ja länsirannikolla ja kulutuksen painopiste sitten tuolla etelässä, etelärannikolla ja Itä-Suomessa. Tähän väliin sitten, miten me oikein tätä siirtotarvetta Fingridissä analysoidaan, niin katsotaan tällaisen poikkileikkauksen yli. Ja se on nyt tuossa Keski-Suomen kohdilla. Ja tämä siirrettävä energiamäärä tuolta pohjoisen ylijäämäalueelta sitten tuonne etelän alijäämäiselle alueelle, missä on vähemmän sit tuotantoa kuin kulutusta, on vuosittain noin 10 terawattituntia. Ja tämä siirretään vuodessa sitten nettomääräisesti sähkönä tuolta pohjoisesta etelään. Toki sitten sähköjärjestelmän tilanteesta riippuen niin siirtoja on täällä niin etelästä pohjoiseen ja lännestä itään ja idästä länteen. Mutta ollaan nyt pidetty painopiste tämän poikkileikkauksen yli tapahtuvassa siirrossa. Ja kuten ehkä Mikkokin sanoi tuolla aiemmin, tai tuli esille ainakin ne meidän investoinnit, niin nähdään, että siirtomäärät tämän poikkileikkauksen yli kasvaisi huimasti tuonne 2030 mentäessä. Eli nykyisestä ainakin 2- tai jopa 3-kertaistus. Ja tämä vaatii nimenomaan sit etenkin meiltä siirto- tai sähkön kantaverkkoa hyvin paljon investointeja pohjois-eteläsuunnassa. Eli jos nykyisin menee se 5 johtokatua, useampi 400 kV-linja, niin näiden määrä ainakin tuplattaisi sitten tuonne 2030 mentäessä. Mutta osa tästä siirrosta voisi tietenkin olla myös jatkossa sitten vetynyt. Ja etenkin kun katsotaan näitä 2040-lukuja, niin tuo siirtotarve tuosta poikkileikkauksen yli jopa 4- tai 8-kertaistus. Eli tässä aletaan tulla sitten jo niihin rajoihin vastaan, että mihin sähköverkolla on edes välttämättä järkevää vastata. Eli jos nyt jo tuplataan linjat tuonne 2030 mentäessä, niin mitä se sitten meinaisi tuonne 2040 mentäessä? Sinne sitten pitäisi 4-kertaistaa tai 8-kertaistaa, että siinä voisi olla tämä hyväksyttävyyskin aika lailla rajoilla. Ja lisäksi näissä skenaarioissa on sitten tietty tätä vedyn laajamittaista siirtoa myös Pohjois- Ruotsiin kaikissa skenaarioissa ja sitten myös tuonne Keski-Eurooppaan. Mutta Venla voisi seuraavaksi mennä vähän deskummiin siihen, että mitäs nämä siirtomäärät oikein määräytyy ja onko ne sitten sähkönä vai vetyllä? Joo, eli me ollaan nähty, että tämän siirtoinfran kehittämisen kannalta on ensisijaisen tärkeää tunnistaa toimijoiden tarpeet ja sitä kautta myöskin niiden toimijoiden maantieteellinen sijoittuminen täällä Suomessa. Tässä ensimmäisessä tapauksessa, esimerkissä, niin kaikki sijaitsee tuolla pisteessä A, eli sulla on sekä se tuulivoiman tuotanto, elektrolyyseri, että sitten se vedyn käyttö tuolla kaikessa samassa pisteessä. Eli siinä ei tule tämmöistä laajamittaista energiansiirtotarvetta. Eli siinä mielessä se ei hirveästi haasta tätä siirtoinfraa. Toisessa esimerkissä tulee sijainti B mukaan, eli tässä tapauksessa tuulivoima ja elektrolyyseri sijaitsee edelleen siellä pisteessä A, mutta käyttökohde sille vedylle onkin tuolla sijainnissa B. Eli siinä tulee tämmöinen laajamittaisempi tarve siirtää vetyä sitten näiden kahden sijainnin välillä. Kolmannessa tapauksessa tuulivoima sijaitsee edelleen tuolla pisteessä A, mutta elektrolyyseri ja loppukäyttökohde sitten tuolla sijainnissa B, eli tässä tapauksessa siirretäänkin sitten sähköä näiden kahden sijainnin välillä.
Ja sitten on vielä 4. tapaus, jossa kaikki nämä sijaitsevat eri sijainneissa. Eli ensin tuulivoimaa tuotetaan pisteessä A, siirretään sähköä pisteeseen B, jossa tuotetaan elektrolyyserillä vetyä, ja sitten se vety siirretään vielä 3. sijaintiin, eli tuonne sijaintipisteeseen C, jossa se sitten käytetään tai jatkojalostetaan sitten muiksi tuotteiksi. Eli kaikki nämä vaikuttaa sitten siihen, että miten sitä siirtoinfraa tarvitsee kehittää, kumpaa kehitetään, minkälaisista volyymeista näiden eri sijaintipisteiden välillä, niin kuin, mistä määristä puhutaan. Ja tämä on nyt vaan niin kuin yksi arvoketjun palanen, että sitten kun sieltä otetaankin useita tuotantopisteitä tuulivoimalle, useita pisteitä sille elektrolyyserille eli vedyn tuotannolle ja sitten vielä loppukäytölle, niin sieltä tulee tosi iso määrä kombinaatioita. Ja sehän tässä onkin ollut skenaarioiden osalta sitten ehkä se suurin haaste, että kuinka me nähdään, että ne arvoketjut täällä Suomessa sitten rakentuu ja missä mitäkin sitten tehdään. Jatkaksä? Sitten vedyn siirto. Tosiaan nähdään, että se on kustannustehokasta suurina energiamäärinä. Eli kun loppukäyttö on vetynä, niin se tuulivoima tuotetaan ja siitä tehdään elektrolyyserillä vetyä. Eli ne häviöt tapahtuu siinä välissä, eli 30% noin suunnilleen siitä sähköstä menee häviöihin ja loppu sitten vetyyn, eli häviöt tässä kohtaa suurimmaksi osaksi lämpöä. Joten siitäkin tulee yksi tekijä tänne arvoketjuun, että voidaanko sitä lämpöä hyödyntää ja missä sitä voidaan hyödyntää. Eli siinä kohtaa, kun tuotetaan vetyä, niin häviöitä ei tarvitse siirtää sinne loppukäyttökohteeseen, vaan siirretään sitten tosiaan sitä vetyä. Mutta sitten, jos tuulivoimaa tuotetaan ja siirretään sähköä, niin ne häviöt tapahtuu sitten siellä vedyn tuotantopisteessä, eli sähkönä myöskin se 30% häviöitä tarvii sitten siirtää sinne loppukäyttökohteeseen. Eli suuria energiamääriä siirrettäessä, niin vedyn siirto voi olla sitten kustannustehokas vaihtoehto. Eli tässä oikealla puolella on verrattu erikokoisia putkia. Siellä on tuommoinen 50-senttinen, 90-senttinen ja 1,20 putki. Ja sitten vertailukohtana tämmöinen 400 kilovoltin voimajohto. Eli siellä nähdään, että mitä isompaan putkikokoon mennään, niin sitä edullisempaa sen rakentaminen ton European Hydrogen Backbone-raportin mukaan sitten on. Eli putkessa suurin osa siitä kustannuksesta syntyy siitä, kun maa kaivetaan auki ja se putki sinne laitetaan, niin siihen tämä perustuu. Kuinka sitten tämä tehdään kustannustehokkaasti, kun siirtomäärä kasvaa? Joo, eli sitten ollaan skenaarioissa vähän katsottu, että miten ne siirtomäärät poikkileikkauksen yli oikein kehittyy ja miten ne olisi järkevää hoitaa kustannustehokkaasti. Tässä lyhyenä lopputuloksena on, että tehokasta on hyödyntää molempia siirtoinfrastruktuureja, etenkin kun mennään nimenomaan näihin hyvin suuriin energiamääriin. Eli vasemmalla nähdään tuossa karttapohjalla, jos siirto on sekä sähkönä että vetynä. Tässä meidän vetytalouden kärkimaa, eli korkeamman kasvun skenaariossa vuonna 2040. Nähdään, että siinä jakaantuu siirrot nätisti, tasaisesti sekä sähkönä että vetynä. Eli nykyiseen verrattuna toi sähkön siirtokin on 3-4-kertainen siihen nykyiseen siirtomäärään nähden. Ja sen lisäksi tuonne vedyn siirtoinfralle tulee siirtoa sit saman verran vastaavasti vetynä. Sitten taas tuossa oikeanpuoleisessa karttakuvassa nähdään, että mitä jos tämä siirto hoidettaisiin pelkästään sähkönä. Se meinaisi ensinnäkin sitä, että sitä siirrettävää olisi vähän enemmän, eli niiden elektrolyysin häviöiden verran. Sinne tulee vielä muutamia terawattitunteja sähkönä sit siirrettävää lisää. Ja toiseksi tämä ei olisi kovinkaan tehokasta hyödyntää sit pelkästään sähköverkkoa tämän suuruisiin siirtoihin, eli meinaisi
nykyiseen nähden noin 7-8-kertaista siirtoa. Eli pelkästään sähkönä tämä siirto vaatisi jo 10 voimajohtajan rakentamista tuossa pohjois-eteläsuunnassa. Jos nyt ollaan jo tuplaamassa 2030 mennessä, niin tässä sitten vähintään triplattaisiin tai 4-kertaistettaisiin voimajohtajien määrä tätä varten. Mutta sen sijaan käytännössä yhdellä vetyputkella voidaan siirtää yhtä paljon energiaa kuin mitä noin 15 voimajohtoa siirtää. Eli tällainen yksi järeä vetyputki, mistä Venla näytti niitä kustannuksia, niin sillä voidaan siirtää noin 13 gigawattia energiaa, mikä on ihan järkyttävä määrä. Ja tämä menisi sitten nimenomaan yhdellä 1,2 metrin halkasijalta olevalla putkella. Sen sijaan, että mietitään tähän rakennettaisiin 15 voimajohtoa, niin ei menisi ihan tämän huoneen poikki. Ja putki on maan alla. Niin, eli jo pelkästään maankäytöllisestä syystä niin olisi järkevää hyödyntää molempia siirtoinfroja. Mutta sen lisäksi tosiaan, mitä Venlakin tuossa mainitsi, niin sijainnilla on suuri merkitys siihen, miten nämä siirrot tulee muotoutumaan. Eli jotta me ollaan päästy näihin hyvin korkean kasvun skenaarioihin ja saatu nämä toteutettua meidän mallilla, niin ollaan käytännössä vedyn tuotannon sijaintia ohjattu siten, että sitä sijoittuu Suomeen myös tuonne pohjoiseen lähelle niitä sähkön tuotantokohteita, tuulivoima-alueita, jolloin sitä vetyä tuotetaan siellä pohjoisessa ja siirretään sitten tuonne etelän kulutuskohteisiin sekä sitten myös vientiin. Eli tarvitaan toisaalta tällaisia jotain sijaintia ohjaavia tekijöitä, että mahdollistettaisiin näissä skenaarioissa nähty kasvu. Eli jos katsotaan taas oikean puolesta kuvaa, että vedyn tuotannon sijaintia ei ohjata lainkaan tai sillä ei ole mitään kannustimia sijoittuu vaikka lähellä sitä sähkön tuotantoa, niin nähdään, että siirtotarve on silti sähkönä pääosin. Ja jos tosiaan siihen 10 terawattituntia vertaa mitä nykyään, niin tässä ollaan sitten jo 6-kertaisissa luvuissa. Ja pahimmillaan jopa mennään siten, että siirretään sähköä pohjoisesta etelään, tuotetaan etelässä vetyä ja sitten voidaan olla, että siirretään sitä vetyä taas takaisin pohjoiseen. Eli jotta markkina toimii, niin tarvitaan myös jotain insentiivejä sille puolelle. Eli tosiaan, jotta nämä investoinnit tähän siirtoinfraan olisi niin kokonaiskustannusten ja jo pelkästään tämän kasvupotentiaalin hyödyntämisen kannalta mahdollisia, niin on tärkeää, että myös nämä tuotanto- ja käyttökohteet sijoittuu Suomen mittapuulla järkeviin paikkoihin. Ja nimenomaan huomioidaan sitten siinä sijoittamisessa osaltaan nämä sähkö- ja vedyn siirtoinvestoinnit, ettei sinne muodostu pullonkauloja, vaikka kuinka me investoidaan ja rakennetaan uutta verkkoa ja vetyputkea. Ja totta kai meillä skenaarioissa tapahtuu sitä siirtoa myöskin täällä niin kuin pohjoisella alueella ja eteläisellä alueella, että tässä näissä luvuissa on katsottu vaan poikkileikkauksen ylimenevää energiamäärää, mutta totta kai sitä siirtotarvetta on myös siellä alueen sisällä ja siinä tulee myös sitten se kysymys, että missä ne varastot sijaitsee, että sijaitseeko ne siellä pohjoisella alueella vai eteläisellä alueella vai tasaisesti koko Suomen läpi, niin sekin sitten vaikuttaa tähän energian siirtotarpeeseen täällä Suomen sisällä, että niinä tuulettomina hetkinä, niin minne suuntaan se kaasu siellä putkessa sitten virtaa ja mitä varastoja hyödynnetään, että hyödynnetäänkö suomalaisia kalliokiviluolavarastoja vai hyödynnetäänkö sitten niitä Keski-Euroopassa olevia suolakiviluolia vai hyödynnetäänkö sitä siirtoputkea itsessään ja sen varastointikykyä. Kokonaisuudessaan ehkä tästä yhteenvetona, että siirtoinfran kehitys yhteistyössä
ihan niin kuin meidän välillä, mutta etenkin meidän ja teidän välillä, eli asiakkaiden välillä, on se, mikä tämän kasvun mahdollistaa ja nimenomaan niihin teidän sitten tarpeisiin vastaamisen. Kiitos. Ennen kuin mä päästän teidät istumaan lävillä karkaan. Mä tuun tälle toiselle puolelle, niin näkyy tuo ruutu. Meillä ollaan siitä onnekkaita, että meillä on pieni rako esittää lisää kysymyksiä. Tosi hienoa, että olette myös laittanut niitä aktiivisesti tuonne mentiin. Jatkakaa samaan malliin. Täältä voisi nostaa muutaman kysymyksen. Ehkä tässä nyt painottuu tosi paljon tämä pohjois-etelä puoliska. Niin voisi sitä hieman vielä niin kuin avata, että miten se tässä skenaariossa se vedyn kysyntä tavallaan painottuu, tai miten te näette sen painottuvan tulevaisuudessa? Täällä mainitaan Raahe, Vaasa, Oulu, Tornio, mutta varmasti olisi syytä mainita moni muukin paikka, että mitäs tällaisia näkemyksiä? Joo, eli meillä skenaarioissa kuitenkin lähtöoletuksena on, että nähtiin se Keski-Suomen poikkileikkaus, että valtaosa siitä Suomen vedyn kysynnästä sijoittuisi tänne etelän puolelle, eli ollaan nykyisiin teollisuuskohteisiin, mitä hankkeita myös täällä etelässä on useita näihin vetyyn liittyen. En nyt lähde paikkakuntia luettelemaan, koska siinä menisi koko loppuilta, mutta... Ja lisäksi siinä on sitten se lämpö, että me ollaan myös oletettu, että siitä lämmöstä niin ensimmäiset hankkeet saa tiettyä kustannushyötyä. Eli sitten nähdään, että sekin painottuu pääasiassa etelään, missä on kaukolämpöverkko. Joo, ja ehkä tällainen, niin kuin tässä on nyt puhuttu siitä meidän energiajärjestelmä, tämä on ehkä tällainen tulevaisuuteen luotsaavampi kysymys, mutta tehdäänkö joissain skenaarioissa vedystä sähköä? Näissä skenaarioissa ei nyt ainakaan suoraan ollut sitä, että vedystä tuotettaisiin sähköä, mutta kyllä sinne huippukapasiteettia tarvitaan myös sähköjärjestelmän puolelle. Eli se sitten, että käytetäänkö siinä jatkossa maakaasua vai vetyä sen turbiinin pyörättämiseen, niin on vielä toistaiseksi auki. Sitten täällä on vielä yksi aika täsmällinen kysymys, eli onko tarkasteltu sellaista vaihtoehtoa, jossa vedyn jatkojalostus tapahtuisi lähellä sitä sähkön tuotantoa, eli ne jalosteet siirrettäisiin vaikka markkinoiden junalla tai laivalla tai muilla keinoin kuin lähtökohtaisesti infralla? Sitä jatkojalosteiden siirtoreittiä ja sitä ei ole niin näissä skenaarioissa sen tarkemmin tarkasteltu, että meidän skenaariot päättyy käytännössä siihen jatkojalosteiden niin kuin kuvaamiseen, että mitä vaihtoehtoja siellä on, mutta että totta kai niin kuin jatkojalosteitakin pystyy varastoimaan ja siirtämään, mutta se ei ollut näissä skenaarioissa se pääpainopiste, vaan katsottiin enemmän sitä sähköä ja vetyä. Mutta totta kai se jatkojalostereitti on sitten taas siinä niin kuin loppukäytön sijoittumisessa sitten se, miten sitten se on otettu huomioon. Ehkä sitten viimeisenä sellainen vähän vaikeampi kysymys, eli miten te näette, että kun puhuttiin tästä sijoittumisesta, niin tavallaan millä sitä voitaisiin luoda sitä painotusta silleen, että menkää hei tonne ja menkää te hei tonne. Et miten te pystyisitte niin kuin sitä sijoittumista niin kuin ohjailemaan? Mitenkä sitä pystyttäisiin niin kuin helpottamaan? Siihen on moniakin ratkaisuja, mutta ehkä lähtisin niin jollain tällaisilla pehmeämmillä keinoilla. Että vaikka sähköverkon puolella se voisi liittyä tariffiin, kuten Ruotsissa on käytössä. Että pohjoiseen sijoittuvat kohteet, niin onko näin, että ei maksa tariffia välttämättä lainkaan, vaan enemmänkin heille maksetaan. Ja etelässä taas kulutus maksaa sitten korkeampaa tariffia. Eli jollain tällaisilla pienillä liikkeillä voisi tuoda jotain insentiiviä siihen, että mihin ne investoinnit oikein sijoitetaan. Mutta toki siihen liittyy monia muitakin elementtejä, että se ei ole pelkästään se liittäminen sähköverkkoon tai vetyverkkoon, joka sitä investoinnin sijaintia ajaa. Että se voi nimenomaan olla näihin jatkoilosteisiin liittyen, että onko satama lähellä ja saadaanko niitä vietyä eteenpäin ja näin poispäin. Ja tosiaan yhteistyötä tulemme jatkamaan myös tämän hankkeen jälkeen, eli tämä ei ollut nyt niin kuin meidän tarinan loppu, vaan ehkä enemmänkin alku, joten ehkä tämä ohjaaminen on myös yksi niistä avoimista kysymyksistä, mitä voidaan sitten jatkoyhteistyössä sitten myöskin niin kuin tarkastella ja myöskin sitten, niin kuin, että miten markkinat kehittyy ja minkälaista regulaatiota ja lainsäädäntöäkin tähän ympärille muodostuu. Ehkä sitten viimeinen kysymys ennen kuin mä päästän Sara ja Mikon lopettamaan tämän tilaisuuden. Nyt teillä on mahdollisuus kehua toisianne. Eli kun kysymys on Gasgridin ja Fingridin yhteisestä tällaisesta hankkeesta, niin miten te kuvailisitte niin kuin toistenne kanssa työskentelystä? Te olette kuitenkin paljon viettänyt aikaa ja niin tunteja tämän tiimoilta, niin
sellainen viimeinen 5 senttiä aiheesta, niin siirrytään sen jälkeen paketointiin. Sä saat aloittaa nyt. Mun mielestä meillä on säilynyt semmoinen positiivinen ilmapiiri ja niin kuin semmoinen tekemisen meininki, mistä mä oon niin kuin tykännyt koko meidän yhteistyön läpi. Että ollaan avoimesti pystytty keskustelemaan asioista ja ratkaisemaan niitä ja mun mielestä meidän loppuraportti on kyllä niin kuin huikea. Ja toivon, että jokainen teistä sen käy avaamassa ja katsomassa läpi, että sellainen kannustin teille jokaiselle, että se on nyt tosiaan julkaistu ja sieltä meidän timanttisen lopputuloksen voi nähdä. Joo, mä mainitsisin just sellaisen positiivisuuden, mikä tässä on kuitenkin ollut, että välillä taklattiin aika isojakin kysymyksiä, mutta saatiin ne lopulta taklattua sitten ja koko ajan on niin päässyt oppimaan uutta. Et ainakin en tiedä, onko kuka täällä vetyasiantuntija, mutta ainakin itse koen, että ollaan aika uuden äärellä kaikki. Joten sitten on saanut oppia teiltä hyvin paljon tästä vetyjärjestelmästä ja siirrosta. Joten myös toisinpäin. Sähköstäkin oppii paljon. Hyvä, kiitos. Nyt mä päästän teidät huokasemaan ja istumaan. Kiitos esityksestä ja pyytäisin sitten lavalle vielä Sara ja Mikon paketoimaan meidän aamupäivän. Joo. Mielenkiintoisia keskusteluita ja kysymyksiä on noussut ja ehkä niin voisi aloittaa tämän sillä, että tosiaan niin kuin Venla sanoi tässä, niin tämä on ehkä alku eikä loppu ja näitä niin kuin tarkempia kysymyksiä erityisesti näihin sijoittumiseen ja muuhun lähdetään varmasti yhdessä niin kuin ratkomaan jatkossa vielä lisää. Palataan ehkä vähän niin tuohon aamun alun teemoihin tässä lopuksi vielä, eli mitä tämä tarkoittaa nyt sitten meille Suomena ja minkälaisia vetyarvoketjuja tänne voi syntyä. Ja tietysti kaiken keskiössä tässä kokonaisuudessa on tämä kilpailukykyinen tuulivoima ja sen hyödyntäminen tämän puhtaan vedyn valmistamiseen. Keskeisessä roolissa tietysti niin kuin ainakin meidän näkökulmasta on myöskin nämä verkot, eli kuinka niin kuin sähköinfrastruktuuri tukee tätä kehitystä, kuinka se sähkö saadaan sinne vedyn tuotannon niin kuin yhteyteen ja sitten toisaalta tämä vetyinfra sen markkinan tuottajien ja kuluttajien yhdistämisessä, kilpailukyvyn edistämisessä. Vetyinfra vielä sitten siltä kulmalta, että tämän lisärakentamisen mahdollistaminen, puhuttiin näistä valtavista siirtomääristä pohjois- ja eteläsuunnassa, niin vetyinfra voi sitten toimia siinä tämän lisärakentamisen mahdollistajana. Me on tiimi tehnyt tämmöisen mainion vetytalouden auringonnousukuvan. Ja tällä on tarkoitus kuvata sitä, että minkälaisia erilaisia arvoketjuja ja rooleja täällä niin kuin, nähdään olevan. Ja täällä on tietysti sen tuotannon ja kulutuksen lisäksi paljon muutakin, mikä koskettaa meitä kaikkia. Täällä on paljon erilaisia niin kuin jatkojalostusketjuja, vedyn suoraa hyödyntämistä, energian varastoinnissa, veden teollisessa käytössä, vedyn energiantuotannossa, vaikka sitten näissä meidän skenaarioissa ei kauhean syvällisesti nyt niin kuin käsiteltykään, tai liikennekäytössä sellaisenaan. Toisaalta siellä on myöskin nämä vetyjalosteet, vetyjohdannaiset, erityisesti liikenteen, lentoliikenteen, meriliikenteen polttoaineet ja kemian teollisuus. Mutta sitten se tärkeä niin kun, muu kokonaisuus, mikä tähän liittyy, niin on tietysti teknologiateollisuus, palveluliiketoiminta, uudet innovaatiot, mitä tähän niin kun, ympärille kehittyy, osaaminen, mitä tarvitaan. Ja niitä mahdollistavia tekijöitä ja vetytalouden ajureita siinä mielessä on myöskin nämä niin kun, yhteiskunnalliset toimijat. Yritykset totta kai ihan keskiössä, toisaalta sitten nämä alueet. Eli minkälaista kaavoitusta, maankäyttöä ja muuta mahdollistetaan näiden hankkeiden toteuttamiseksi tai infran kehittämiseksi. Sitten on regulaatio, ylipäätään politiikka, että mihinkä suuntaan se on menossa, rahoitus ja koulutus, että mistä ne osaajat löytyy tämän valtavan niin kuin mahdollisuuden saavuttamiseksi. Ja sitten ehkä tämmöinen teknisempi näkökulma siinä mielessä niin on nämä standardit, markkinoiden kehittyminen, alkuperätakuut,
turvallisuusasiat, luvitusasiat ja niiden jouheva eteneminen tässä niin sanotusti kun kello tikittää ja vielä sitten ehkä toi maankäyttö ja kaavoitus. Sitä ei varmasti voi korostaa liikaa nyt tässä kokonaisuudessa. Sitten päästään oikeastaan siihen, mitä ehkä joku on saattanut odottaakin, että mitä tämä tarkoittaa euroissa ja mitä tämä kaikki maksaa. Ja tässä on nyt sitten koetettu kasata yhteen sitä, että minkälaisista investoinneista puhutaan näissä meidän skenaarioissa. Sehän vaihtelee hiukan skenaarioittain, mutta esimerkiksi sähköntuotantoinvestoinnit ollaan suuruusluokassa noin 30 miljardista aina 60 miljardiin. Vedyn tuotannon investoinnit eri skenaarioissa vaihtelee 8–14 miljardiin. Ja sitten vedon jatkojalostus, sen investoinnit, niitä me ei ole erikseen tässä työssä arvioitu, vaan ollaan käytetty lähteenä tätä EK-vihreiden investointien dataikkunaa. Siinä puhutaan suuruusluokasta 10–20 miljardia, mutta ehkä kaikista vaikein arvioida myös, että miten saadaan tätä vedyn arvoketjuun perustuvaa teollisuutta Suomeen missä määrin. Sitten jos mennään tuonne infran puolelle, kuvan tuonne toiseen laitaan, niin sieltä löytyy sähkönsiirtoinvestoinnit. Ja nämä on siis vuoteen 2040 mennessä. Eli sähkönsiirtoinvestointeja noin 4–5 miljardia euroa. Vedyn varastointiin menisi 2–5 miljardia euroa. Ja tähän tosiaan, niin kuin todettiinkin, liittyy myös erittäin suuri epävarmuus riippuen siitä kalliovarastoinnin kustannustasosta. Ja sitten vedyn siirto on noin 5 miljardia euroa. Ja kokonaisuutena tästä tulee 70–110 miljardia euroa, mikä on se suuruusluokka 2040 mennessä. Ja jos tätä suhteuttaa nyt esimerkiksi siihen EK:n vihreiden investointien dataikkunaan, jossa on tällä hetkellä jo yli 200 miljardia euroa näitä konkreettisia hankkeita suunnitteilla Suomessa, niin saa jonkinlaisen käsityksen, minkälaisella pallokentällä sitten ollaan. Ja haluan myös huomauttaa sen, että tämä infran osuus näistä kokonaisinvestoinneista on noin 10%. No sitten jos vedetään ihan yhteen tätä päivää ja hanketta, niin kuin tässä on tullut toivottavasti muutaman kerran todettua ja kaikille selväksi, mutta vielä kerran Suomella on erinomaiset mahdollisuudet tässä vetytaloudessa ja olla se vetytalouden edelläkävijä. Meillä on valtava uusiutuvan sähkön potentiaali ja se on erittäin kilpailukykyinen, kun me vaan huolehditaan siitä. Meillä on vahva sähkön kantaverkko ja siihen investoidaan edelleen. Meillä on osaavaa työvoimaa ja meillä on useita toimivia yrityksiä ja konkreettisia hankkeita tämän arvoketjun eri osiin. Jes, ja sitten mä jatkan vielä tästä pikkasen, eli tämä infran rooli korostuu tämän hankkeen myötä, tai skenaarioiden tuloksena ja tämän hankkeen johtopäätöksenä on, että tämä infran rooli korostuu tämän kasvun mahdollistamisessa, sähkön kantaverkon ja vedyn siirtoverkon kehitys ennakoivasti näihin tuleviin asiakastarpeisiin on ihan keskiössä. Se, että myöskin mitoitetaan niitä uusia infroja ja investointeja siihen tulevaisuuden tarpeeseen, ei tämän päivän tarpeeseen tai huomisen tarpeeseen. Ja keskeistä on hyödyntää näitä molempia siirtoinfroja tehokkaasti. Ja sijainnilla on suuri merkitys. Me tarvitaan toimivat markkinat ja myöskin tämä sektori-integraatio. Varmasti paljon nousee sellaisia uusia kysymyksiä siitä, että minkälaisia markkina-alustoja me tarvitaan sitten tähän jouston mahdollistamiseen, varastoinnin mahdollistamiseen ja niin kuin ylipäätään meidän markkinoiden toimivuuden mahdollistamiseen. Ja ehkä ihan loppukaneettina yhteistyöllä me päästään vetytalouden edelläkävijäksi ja koskee tietysti meitä, siirtoverkkoyhtiöitä, mutta erityisesti meitä kaikkia tässä vetytalouden kehityksessä. Kiitos. Kiitoksia kaikille. Hyvä. Kiitos Sara ja Mikko. Ja